tapauksen esimerkin nyt tässä ja seurakuntalainen uutisoi 3.3.2023, eli nyt kun puhun niin tämän kuun alussa. Ja siellä oli Antero Laukkasen rukous. Ja minulla oli semmoisia asioita, joissa mä huomasin, että hänellä ei ole hengellinen kasvu, valitettavasti. Niinkin vanhaksi ja vielä pastorimieheksi, niin kovinkaan monella alueella mennyt kovinkaan pitkälle. Ainakaan näillä, missä hän on puhunut. Hän varmasti monessa kohtaa on Jeesuksen Kristuksen oma, mä en päälle sitä ollenkaan. Ja monessa kohtaa raitis. Mutta tässä oli semmoisia asioita, jotka mun mielestä kuvaa sitä, että ei ole hengellisesti kovinkaan paljon kasvattu. Meillä on otsikko kuullut tällainen. Antero Laukkanen rukoili kuin Jeesus Getsemanessa. Isä, ota pois tämä typerä malja. No ensinnäkin Jeesus ei sanonut, että ota pois tämä typerä malja, vaan malja. Se ei ollut typerä juttu ollenkaan, että Jeesus kulki ristin. Vai mitä ystävä olet mieltä, että jos Jeesus olisi tuo typerä jutun jättänyt, eli meidän sielujemme pelastuksen kulkematta, niin olisiko se niin kuin haitannut meitä. Kyllä se olisi aika paljon, että kaikki helvettiin, että kolina kävisi ilman mitään toivoa tässä ajassa, jos Jeesus ei olisi kolmea ristintää. No siinä oli ensimmäinen virhe, mutta se ei ollut nyt oikeastaan se, mistä mä halusin tuon puuttua. Vaan hänellä on tämmöisiä menestysteologisia käsityksiä tällä pastoripolitiikko Laukkasella, joka politiikkona voisi sanoa ollut aika heikko, mutta ehkä hän on eduskunnassa ollut semmoinen pastoraali tehtävässä ja sieluhoitotehtävässä. Varmastikin siellä, ja näin usko, että hän on ollut. Hän kertoo tällä omasta uskosta, joka mun mielestä on jälleen valitettavasti täytyy sanoa pielessä. Minä rukoilen hänen puolestaan, että Herra parantaa hänet, ja Herra ilmestyy hänelle. Mä en sitä halua ollenkaan siinä väheksyä hänen sairautta, mutta sitten kuka hän kirjoittaa siitä. Minulla on uskoa vuoren verran, mutta sinapin siemen ei siirry minnekään. Mitä sitten tehdä? Nostetaan kädet pystyyn. Tämä on jotain, mitä en osaa selittää ja ymmärtää. Jumala tahtoo parantaa ja Raamattu sanoo, että hän on jo parantanut. Miksi se ei mulla toteudu? Ei kuule, Antero Raukka, sulla on teologia pielessä. Annapas, kun minä ensin avaan tässä yhden asian. Ja hyvin vähän se Antero pääsi ymmärtämään nyt tästä Jumalan tahdosta ja ristin kantamisesta. Ja se ihan lähtee siitä virheestä liikkeelle, että hän ajattelee, että meille kuuluu jo parantuminen ja tämä on jo parantunut. Ei, Antero ei ole parantunut, hän on sairas, hän ei ole vielä parantunut. Eikä välttämättä parannekaan koskaan siitä. Ja toinen asia, ei meille kuulu terve. Syntiä anteeksi antamus, mä voin luvata kaikille. Varmasti saat, kun uskot Herraan Jeesukseen. Ristillä sovitettiin kaikki synnit sinun tähden. Ja sinä saat täydellisen terveydenkin. Sitten kun ylösnousemus tapahtuu, saat uuden ruumiin. Pääset tästä huonosta kotelosta, joka meikäläisellä ei kovin hävinnäköinen näin ulospäin ole.